Tanskan Vesiesiessä. Tänään on ollut tosi sateinen päivä, on ollut ukkoskuuroja, mutta onneksi sateen pitäisi nyt yön aikana loppua. Katsotaan tässä nopeasti, niin kyllä kalustolla tällä kertaa olla liikkeellä, että hienoa, että kerrankin pääsin ulkomaanreissuun niin maantiepyörällä, ettei tarvinnut gravelpyörää ottaa. Mä pikkasen tuunasin pyörää sen verran, että mulla on edessä 30 millinen tupeleisrengas ja takana 28 millinen. Tarkoitus on laittaa tuonne eturenkaaseen noin 5 baaria painetta. Se on niinku aika kiva sit, jos on noita huonokuntoisempia alamäkiä, niin ei tarvitse olla kädet niin paljon jarruilla ja siinä säästää hartioita ja käsivarsia aika paljon. Ja takana vähän enemmän painetta, olisiko 5,3 baaria, pieni kapeampi rengas. Välitykset on edessä 52/36 ja takana 11/34. Pakollisena varusteena on lamppu ja takavalo. Niillä on vaatimuksia, että pitäisi olla valoteho 300 lumenia, mikä on kohtalaisen paljon. Lisäksi pitää olla tommonen heijastin liivi mukana ja mulla on tuossa sotululaukussa, niin mulla on siinä ajotietokoneen laturi ja mahdollisesti puhelimen laturi myöskin. Mutta näillä mennään huomenna sitten. La journée se rappelle. Les conditions météo sont optimales pour aller chercher le titre de finisher sur cette édition 2024. Sachez qu'autour de vous, il y a une équipe, des bénévoles, une équipe mobilisée à votre service. Que ce soit en Suisse, en Italie ou ici en France, que ce n'est du code des saisies. Nous sommes à votre service. Prudence à vous. Notre plaisir, ce sera de votre remettre la médaille de finisher. Cette médaille tant convoitée. On neutralisoitu. Eli on niinku etuauto, joka vähän pidättelee porukkaa. Tässä oli paljon sumua, kun tuli tänne mäen päälle autolla. Ja siis se oli ihan hernerokka sumu, ei näkynyt kuin ihan muutama metri eteenpäin. Ihan hyvä, että alku mennään rauhassa alamäkeen. No niin, ensimmäinen karttaan merkitty nousu. Toki tossa oli yksi 100 metrin nousu takana, mutta alku oli 30 alamäkeen ja aika pelottava, oli pimeätä ja märkä asfaltti ja hirveästi pyöräilijät. Mut nyt kun päivä selkeni, niin porukka on niinku ryhmittynyt tässä ja näin paikallisilla on aika kova jalka tässä ylämäessä, huomasin sen. Ja parempi kun säästää lihaksia tässä alkuvaiheessa, yrittää reguloida tehoja. Nyt on 52 kilsaa takana, tunti 40 minuuttia. Nyt on ollut alamäestä johtuen ihan hyvä vauhti. Mulle tää homman juju tulee tässä ole se, että nää ylämäet mennään niinku omaa tahtiin ja sit yritän lyöttäytyy sopivalla porukkaa niinku noille välimaaston mäkien välissä. Ja tosiaan tää on Vuodang nousu, parisataa metriä korkeutta. Ja tää on ihan fantastinen, loistavaa tietä, sopiva kulma. Menee tuossa kyljen läpi, nyt on vähän sumulia enää, mutta ihan huikea. Mä oon pari kertaa tällä viikolla tehty. Tän jälkeen tullaan Samoniihin. Ja palataan tulevissa nousuissa asiaan. Col de Monte pikkasen liian kovaa tehollisesti. Ei mennä pysyä porukossa. Tässä on kuitenkin muutama ajojaika, jotka vähän menee maltillisemmin. Korkeus vaikuttaa. Ei varmaan kun 1300 metriä, mutta se huomaa heti kyllä. Jatketaan. Col de la Forclaz
loppuosuus. On vähän liikkeitä. Toisaalta ihan jees. Kuntoajassa 3,5 wattia per kilo niin ei riitä mihinkään. Mutta se edes menee Ranskalahan sisään. Tullaan just nousun huipulle. Tie on onneksi kuiva. Märkä tie pelotti alamäessä oikeesti. Tästä nyt kammetaan aikamoiseen alamäkeen sitten Martiniin. Sitten tulee tiukka ylämäki Sampecslackiin. Sampecslackin nousu tai jyrkkyydeltä koko reitin tulisi. Tässä on tiukkoa serpenttiineja, ne lähtee tosi jyrkästi aina tonne ylämäkeen. Pitkä nousu noin 900 metriä kaikkinensa. Siellä ylhäällä palkitaan sit kauniilla maisemilla. Muutama autokin tänään liikkeellä lauantai-aamu. Kello 9. Sampeclackin huoltopiste tai siis vesipiste täydelliset pullot. Kyllä komea paikka. Takkiin päälle ja sitten alamäkeen. Pyhäsuuren Bernardin solan nousu. Tässä on ehkä reitin ikävin pätkä. Vilkas liikenteen tie ja tunneli, jonka pituus on 6-7 kilsaa. Onneksi on kuitenkin ikkuna tuossa oikealla, mistä vähän näkee maisemiakin välillä. Korkeus alkaa vaikuttaa. Putkelta ei pysty enää pitkään menee hapoille ja hetkessä. Otetaan vähän korkeammalta vielä video. Tunnelin jälkeen tää paljastui paratiisi. Aivan älyttömän hienoa. Tässä on nyt sit 4 kilsaa 400 metriä jäljellä. Se on 10 korruptoista keskimäärin. Yksi tiukempi kohta edessä. Se tiukka kohta voi olla aika hankalaa, kun korkeutta niin paljon. Jatkuu. Mä jatkan täältä Grand Saint Bernardin huollusta nyt eteenpäin. Ihan vitun paha toi mäki, mulla tosi raskas. Jalat meinaa krampata. Ei onneksi ylämästä, mutta nyt tauolla meinaa krampata ja tosta nöyräksi vetää kyllä tää lenkki, että katsotaan nyt, että toivottavasti ne jalat palautuu pitkän laskun aikana Italiaan. Palataan. Noniin, moi moi! Aostanlaakso kynnetty päätyy. Tässä on Lasalle huolto. Aika lämmin keli tuossa Italian puolella, varmaan 27 astetta. Selkeästi lämpeni, kun tultiin Alppien yli. Tässä on pientä snacksia ja sitten tää on yksi niistä 2 paikoista, jossa on vastatarjoulu. Tästä sitten lähdetään menemään kohti sitä pientä suurta Bernardin solaa. Sellainen fiilis alkaa olla, että toivoo, että siellä olisi semmonen perhantilainen koira rommitynnyri kaulassa siellä ylhäällä ottamassa, mutta sen jälkeen kun se on taputeltu, niin sit se alkaa olla homma vähän voiton puolella. Kuulemiin. Tästä lähdetään sitten nousee sinne Col du Petit Saint Grand Bernard vai mikä nyt helvetti onkaan. Oli aika kova vauhti tuossa laaksossa pienessä vetoryhmässä, niin taas meni tehot yli
budjetin. Jollain ysät rengas. Jees. Ei mitään, seuraava pitkä jakso nousu taas. Ja toivottavasti menee hyvin. Nyt on niinku ei mitään kramppien kanssa ollut ongelmia. Et se oli ihan hirveä se alamäki sieltä ison solan päältä, että oli vähän jalat nyki ja hartiat lukossa yleensä muu. Miltei Kolby veti St. Bernard huipulla. Ihan helvetin hienot maisemat. Nurmikenttää vähän lunta siellä sun täällä. Ihan vitun raskasta. Ei jaksas paljon ottaa videoa, mun sitten yritän. Tää 6 tonnia nousuu melkein. Ja aika paljon vielä pari tunnia edessä. Nyt on tärkeä asia vaan pitää pitkät huoltotauot ja syödä runsaasti. Fort St. Morisin huollossa. Tää on toinen piste, missä tarjotaan pastaa. Tällä kertaa pestoja juuston kerran, että tästä sit lähtee viimeinen isompi nousu. Cormet de Rouselen tonni nousuu. Olisiko joku 19 kilsaa, hyvin loivaa. Ylhäällä on sit ihan sikamakeet maisemat, täytyy ottaa joku videonpätkä sieltä. Mutta eiköhän tästä maaliin tulla, että toivottavasti vatsa kestää ja pää kestää loppuun. Ei ole enää paljon jäljellä, 50. Cormet de Rousel nyt melkein taputeltu. Älyttömän pitkä nousu. Tunti 50 aikaa. En ottanut energiaa edellisen huolen jälkeen. Yritin ottaa geeliä, oksensin. Katsotaan vielä tuo Viikonmäki menee. Kyllä se näyttää kuitenkin maaliin tuleva 4 kilsaa ylämäkeä 200 metriä jälleen. Edellisen huolen jälkeen tyhjensi vatsalaukkuu taas. Ihme hyvin on jaksanut siitä huolimatta. Mut jes, tää on tässä. No niin, moi. Salut, c'est fait. Bravo. Noniin, kisapäivä takana ja ihan hyvä yö tuli nukuttua onneksi. Ja kilpailuun liittyvä mukikin on. Tätä järjestäjät siteeraa tätä maailman rankimmaksi yhden päivän pyöräilytapahtumaksi. Se voi olla aika semmonen subjektiivinen arvio järjestäjän toimesta, mutta kyllähän tuo oli kovin rankka, että kävi hyvä tuuri sen sään suhteen, että oli semmonen suht viileä päivä. Mutta se haaste on tässä tapahtumassa se, että monet niistä nousuista on armottoman pitkiä. Mä en ole vielä katsonut omaa statistiikkaa, mutta siellä on 3 nousua
tunti 50-2 tunnin välin kestoisia. Ja ne siinä vaiheessa, kun alkaa tulee ongelmia, niin ne tuntuu älyttömän pitkiltä. Ja mulla oli omat haasteeni. Mä jossain kahden suurimman mäen päällä tai korkeimman mäen päällä, Col du Grand Bernardin ja Col du Petit Bernardin päällä, niin siellä oli kyllä verran korkea ilma, että siis niinku mä tärisin ihan, lihakset tärisi ja mua alkoi niinku jalat kramppaamaan, kun mä seisoin paikallani reisien sivusta ja niissä kohtaa mä yritin syödä tosi paljon, koska ne alamäkien aikana ne oli tosi pitkiä ne määt ja tavallaan siinä menee helposti se puoli tuntia, melkein tuntikin kun lasketellaan alas. Pisimpiäkin taisi olla 35 kilsaa alamäki. Ja se oli tavallaan hyviä, että niissä pystyi palautumaan, mutta sitten ilmeisesti vatsan vastaanottokyky jossain vaiheessa tuli täyteen ja sitten mä en enää pystynyt niinku viimeisen 2 nousun aikana, oliko ne nyt 1200 metriä ja noin 800 metriä aikana syömään mitään, pikkasen pystyin juomaan, se oli hyvä. Maaliin tuli jotenkin yllättävän hyvällä vireellä, jotenkin pystyi löytämään vielä vikaa mäkeen, ihan semmoisen perusvireen, mutta sitä ennen oli heikkoja hetkiä, että oli pakko himmata ihan selkeästi, että pääsee maaliin asti. Maalissa sitten niin ihan hirveä horkka ja palelu, oli selkeä energia ja nestevaje, että muutama pala pizzaa pizzeriasta niin kuin naamaa ja loput sitten illan ja yön aikana vatsasta alas, kun vatsa salli sen. Tää tapahtuma on erittäin vaativa, että siinä mielessä voin yhtyä järjestäjien niin kuin näkemykseen tämän kilpailun rankkuudesta ja ne haasteet tosiaan on se, että Italian puolella on tosi kuuma ja sitten nuo korkea ilman alla 2400-2200 metriä, niin ne on aika pahoja noiden pitkien nousujen päätteeksi, että se tekee tosta tapahtumasta haasteen ja varsinkin se korkeus iski muuhun tällä kertaa aika pahasti. Mutta niin se meni tavallaan ihan tavoitteeseen toi suoritus, että mun tavoite oli niinku 15 tunnin pyöräilyaika ja se meni pikkasen alle, olikohan 14 tuntia 40 minuuttia ja sitten siinä oli tunti 20 minuuttia taukoja. Tauot johtuu väliin siitä, että siellä oli tietöitä ja joutui venään punaisissa valoissa ja muuta. Ja oli myös pitkiä ruokailuja ja että tavoite oli päästä valosan aikaan maaliin ja oli oikein hieno auringon lasku sitten siellä Lesseisiin kylässä ja siinä mielessä kaikki hyvin ja vaikeuksien kautta voittoon, näin oman henkiseen ja moraaliseen voittoon huolimatta niistä vatsavaivoista. Että projekti pakettiin ja en tiedä jaksaanko enää jatkossa lähteä tämmöisiin näin rankkoihin tapahtumiin, mutta hyvä reissu ja harjoittelu ei mennyt hukkaan. Palataan asiaan. Moi moi!